tää auto maksa. Morjesta, Oara täällä taas ja tänään on Kartsan SM-kisat, joten eiköhän mennä. Ja ostin muuten by the way elämäni ekon auton, niin kuin joku saattaa huomata. Katsotaan sitä vähän lisää sitten myöhemmin, nyt alkaa olla vähän kiireetä. Hyppäppä kyytiin ja tilaappa se kanava, koska videoita tulee niin kuin mä lupasin, ei oo pelkkää puhetta. Paina tykkäystä ja let's go! Tällä matkalla. Tosiaan Kartsan SM-kisaat vähän kuumottaa, koska valitettavasti tänä kesänä on tullut hypittyä vähemmän kuin melkein koskaan. Viime vuonna mä olin vielä kakkonen näissä kisoissa, saa oikeesti tähän, miten nyt käy, pääsinkö edes tokalle kierrokselle. Mut en mä ota hirveesti ressiä, koska ensinnäkin palkinto M-kisapaikka. Valitettavasti tänä vuonna mä en edes pääse, vaikka voittasin jollain tsekällä, koska silloin mulla on yksi semmonen työjuttu Tampereella Blockfestel. Mutta lähetään nyt pitää hauskaa. Siellä on taas kovin hyppää, taso nousee varmasti joka vuosi. Joku vähän parikymmentä hyppää ja katsotaan mitä siitä tulee. Mut pakko myöntää, että se on tässä hauskaa, että nyt kun on ollut kesällä noit vesikauhutoureja 4 kappaletta, ne on ollut aina hirveä ressi sinä päivänä, kun pitää hoitaa kaikki itse ja siihen päälle vielä pitää ne hypyt ja kaikki. Niin nyt on aika kiva, kun voi mennä vaan hyppäämään tavallaan katettuun pöytään. Et siellä on ihan muut tyypit hoitaa niin kaikki käytännön asiat, niin pääsee itse vaan tavallaan suorittamaan, niin se on kyllä aika jees. En kyllä tiedä mitä hyppää, että se selvii sit siinä tornissa varmaan niinku perinteen mukaan. Hyvin kulkee kyllä Porsche, pakko myöntää, ettei ole mitään valittamista. Okei, ollaan rehellisiä, mä en ole mikään hullu autotyyppi, mä en tiedä autoista ihan hirveästi. Tää on mun elämäni ensimmäinen auto. Ja heti tämmönen ihan kiva peli tuli sitten ostettua, mut hauskin tässä on se, että mä en edes tiedä kaikkia niin juttuja, mitä täällä autolla suunnilleen pystyy tekemään. Täällä aika paljon kaikkia nappuloita ja muuta. No, nyt mä oon alkanut pikkuhiljaa oppia, mut sit kun mä ajoin tän sieltä liikkeestä pois, niin mä en oikeesti tiennyt mistään mitään. Jostain se on aloitettava, mutta voidaan ottaa jossain vaiheessa videoa vähän jotain auton esittelyä. Mä en tiedä miten semmonen pitäis tehdä, mut kokeillaan vähän. Vois muuten painaa vähän kaasua, kun aika hiljaa mennään. Kyllä muuten lähtee aika hyvin. Niin kuin varmaan kuulut. Perille saavuttu. Sitten lähdetään tota kattoo, että mikä täällä homma on nimi. Briefi alkaa joku 20 minuutin päästä. Mulla on jäätävä vessa. Let's go. Vessas käytiin, niin helpotti aika paljon. Olen aika kriittinen. Kriittinen tila. Varo. Kyllä. Aija vetää patonkin ja... Kyllä. Oikein. Pidi vähän kisaimassa käydä. No mä mietin, että hirveä nälkä, moi. Hirveä nälkä itelläkin, mutta yleensä ne kisaa mä en oikein, ei oikein mai. Pieni jännitys. Onko pieni jännitys? Niin. Ne voi tulla, kun hyppää, niin voi tulla ulos se suuri. Se voi tulla. Kuka voittaa? Kuka voittaa? Joo. Ar, helposti. Paineita äijällä vähän. Ja päivään. Nää ei yhtään. Ei, joo. Ei mitään. Moro. Kyllä. Samoin. Big star. Come on, mitä vihto? Eipä kummemmin. Kiva, että tulit kans. Totta kai. Edelleen, setä osastoon. Katsotaan niin. Millainen toi torni olikaan? Mä yhtään muista. Toi on aika liukas. Mukava. Ei, se on hyvä kumimatta. Ah, okei. Okay. Siitä ensimmäinen koko paketti. Siitä. Tää on aika hyvää brändää, mistä voin ihmiset sanoa, että toki tää maksaa. Just 300 euroa tilasin näin. Mut kyllä se kannattaa. Moro, mitä bossi? Itse mini vihtaari, vesikauhutoureetkin tuttu. Kaksi kertaa vetänyt babycatsin meikäläisen kanssa. Jakakaa kristillisesti. Tilatkaa kanava. Tilatkaa Aaron kanava. Jep. Eli tänään oli siis nuorten, oota hetki. Nuorten SM-kisat. Ja täällä on voittaja löytyy. Valitettavasti en kerinyt paikalle itse vielä, mutta mitä meni? Hyvin mulla meni. Äijä voitti, eiks niin? Juu. Millä hypyllä? 7-20 kulta grabilla. Ei ollenkaan huono. Ja siis aika siisti konsepti, että nuorten SM-kisat paljon oli hyppäjä. Kova. Äijä voitti, niin kyllä nyt annetaan äijälle palkinnoksi täältä. Vitsi kun mulla ei mertsiä mukana, mutta kyllä nuorten voittaa, ei saa saanut mertsiä, mutta annetaan pikku stakillinen näitä tarroja äijälle. Siitä palkinto nuorten kisan voitosta mä tarjon. Oh hei, onneksi alkaa. Mutta ei, nyt on aika hävytö toi hattu. Että onko? Mikä, millainen se on? Se oli tällainen. Pikku jäynä tuli sieltä. No niin. Hei, tervetuloa Dutch Challenge Finland 2024 tapahtumaan. Win ei tarkoita enää sitä, että saisit hirmu pisteet, eli tyyli ratkaisee kaikista eniten. 10 parasta menee finaaliin, mikä on freestyle. Hypätkää kunnolla. Eilen kun otettiin treeneen, niin osa hyppäsi alaspäin. Niin hypätkää ylös kunnolla. Kuitenkin kaikki on melkein yhtä hyviä, niin pitää saada jotain eroa. Joo, vedetään hienot kisat. Yeah. Mä
Nyt meni pelihousut jalkaan. Kyllä. Näitä tulee rajoitettu erään, niin menee varmaan aika äkkiä. Eli sit kun nää tulee, niin kannattaa olla kuulolla. Tulee Instagramia ja muualle infailia. Harttu Laitin, ottakaa haltuun ja seurakkaan. Ja myös ylläni T-paita, vähän samalla teemalla. Kyllä näillä lähtee kartsot, mä lupaan. Tosi kiva, kun on ihan jäykät tai alat. Pientä verryttelyä. Tää on kyllä niin pappaveininkiä nykyä. No niin, kisalat käytiin. Kohta myötä sittenkin alkoi vähän jännittää. Saa nähdä mitä lähtee, kohta meikki vuoro. Saada tykkäyttää, tiiä vuoro vaan. Sieltä tullaan. Hei, se on pakko tehdä. Se on pakko tehdä. Kisana Arttu Laitinen! Let's go, se on pakko! En tiedä yhtään miten meni, kai se oli ihan solid. Ainakin meininki piti ottaa haltuun vähän, tiedätkö? Vuosien kokemus, Leevi, legenda, nuori legenda. Hyvä Leevi! Kovin hyppyy tulee, kovin hyppyy oikein. Kyllä se on niinku, joko on annettava treenaa tai sitten on mentävä. Eiläkin on osastunut tuomarin ois kovalla. Mä vietin, että ois joku päivä mä oon vielä siellä. Tiedätte, vesi kauhu season. Paras juoma, vesi. Siis toi ei oo kilipää. Toi ei oo kilipää. Minä aloin tilastoa käynnissä, mä nousin kolmannesta klassikin. Se pelasti vähän, meni kuulemma yli se mun eka. Oi, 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 oi. Ihmiset rakkaat, uskokaa älkää, se oli siinä ja 10 pääsee jatkaa, meillä oli 11. Pakko sanoa, toi viimeinen mahaplätsi, sillä mentiin vielä mun ohitteen, niin kyllä huomaa ehkä, että on pellehyppäjä tuomareissa. Ei mitään niinku, se on ihan fine, mutta oli vähän eri linja kuin mitä ehkä joissain kisoissa on ollut, niinku, että mistä saa pisteitä, mistä ei, mutta pakko myöntää, meitsi on ulkona finaalista. Ei, ei auta selittelyt kuitenkaan, että 11 sija. Siihen puoli väliin riitti tänään. Nyt tulla. Ui, ui. Ui, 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 ui. Sieltä tullut. Voi. Tilatkaa ja tykätkää videosta ja kello päällä. Tehkää just niinku toi pikku bossi sanoi. Ja niinku video alussa mä lupasin, että tulee vähän autoesittelyyn, niin siinä olisi meikäläisen Porsche Panamera SE hybridi. Ja lähdetään tsekkaamaan vähän mitä löytyy. Ai niin, aika moni on kommentoinut, että mitä laittaa ARA-rekkari. Niin jos tää video saa, heitetään nyt vaikka 2500 tykkäystä. Aika tommonen realistinen, pitäisi tulla täyteen. Niin mä laitan tähän ARA-rekkari. ARA ja sitten joku hyvä numero, tyyli ARA99. Se on mun syntymävuosi kuitenkin. Lähdetään katsoa, mistä sitä aloitettais. Aloitetaanko vaikka, Mouli Bros aloittaa ne kengistä, niin aloitetaan vaikka takaluukusta. Mä en oikein sitten, miten tällaista videoa pitäisi tehdä, mutta siinä on. On tilava, niin kuin näkyy, täällä löytyy Viitala jotain boksereita ja muita. Vähän moi festaribokseja, kannattaa muuten seuraa meikäläistä IGs, koska festariboksi johti tulossa elokuussa. Peruskoripallot löytyy, laturit, tää on tosiaan hybridiauto, niin voi lataa myös vähän tuota sähköä ja tosta vaan kiinni. Mutta tää on aika tällainen solid hyvän kokoinen, että mahtuu niin kuin lätkäkammat ja kaikki tarpeellinen, koska meitsi kuitenkin harrastaa paljon kaikkea, niin se on tärkeää, että on silleen jonkun verran tilaakin siinä autossa. Et aika paljon kaikenlaista kamaa aina löytyy ja tosta noin vaan kiinni. Sitten lähdetään tsekkaan takapenkit seuraavaksi. Eli tää on tosiaan nelipaikkainen ja täällä on aika kivasti tilaa silleen, että no tää mun penkki on tässä takana, mutta silti mahtuu ihan hyvin tälleen pitkä huijoppikin niinku meikäläinen. Ja kiitollaisia laturimeininkejä ja peppulämmitykset tärkeä kuitenkin Suomessa talvella, niin löytyy täällä meidän kauppaostoksetkin. Mutta on niinku tällaiset nahkapenkit sairaan pehmeät ja mukavat, hyvät istuttavat. Se on autossa mikä tärkeä, kun matkustaa pitkää matkaa. Sitten ei muuta kuin eteenpäin, niin kuin Euroho sanoisi. Ok, ok, sitten lähdetään etupenkille kuskin paikalle totta kai. No niin, ja täältä kuskin paikalle. Täällä on hieman tällaiset siniset valot teemaan sopivat. Löytyy kosketusnäyttömeiningit ja kaikkea kivaa. Mut hei, tää on kova kattoikkuna. Tärkeä, tosta noin. Saa auki, se saa kahdella eri tapaa. Saa silleen nostettua vaan näin, tai silleen kokonaan auki, että voi ajaa tälleen jee, laittaa kädet ulos. Tuonne voi mennä vaikka istumaan ja kuvaa jotain räppivideoa, jos siltä tuntuu. Täältä löytyy sikäli kaikkia nappeja. Sporttimuode tärkeä, kun kumminkin urheiluauto kyseessä, niin voin sanoa, että haluan jonkun ohittaa, niin ei muuta kuin sportti päälle. Ja voin sanoa, että
ei ole palaakaan yleensä jengillä. Totta kai joillain voi olla vähän nopeampia autoja vielä, mutta tää on tämmönen 333 heppane, kiihtyy 5 sekunnissa 100, että ihan mukavasti, huippunopeus 270. Aika hyvin mä muuten tiedän näitä juttuja silleen, silloin kun mä astin tämän, mä en tiennyt mitä. Tää on tärkeä kans, että autoa voi nostaa tosta ylöspäin, jos on huono tie, koska jos ajaa vaikka ainakin kartsaspoteille, niin saattaa olla huono tie, niin tosta voi nostaa vähän autoa ylöspäin. Tai lataa ajaa, jos se on kans kova, että voi lataa ajaa sitä sähköä, niin se on vähän edullisempaa ajaa täällä kaupungissa varsinkin. Ja ilmastomeiningit, se on niinku tärkeä kans. Sitten jos haluaa ekkas manuaali, niin sekin onnistuu. Täällä on niinku nää vaihteet, jos menisi jonnekin ralliradalle, niin pystyis ajaa niinku oikeesti rallia tosta vaan. Mutta kyllä meikäläinen tykkää ihan tosta automaattista enää. Hyvä on auto, hyvin on kyllä kulkenut. Tää on nyt mulla ollut joku 2 viikkoa. Aini äänentoisto kans totta kai tärkeä. Voi kuunnella vähän musiikkia ja... Mut joo, mä en oikein keksi, että mitä enemmän tässä voisi näyttää, että mä en itsekään tiedä varmaan ihan kaikkea, mitä lautalla voi niinku tehdä, mutta kyselkää ihmeessä kommenteissa, niin ehkä seuraavassa videossa mä voin kertoa lisää, mutta tää on oikeastaan aika hauskaa, että mulla on nyt elämäni eka oma auto. Ja videoiden tekokin helpottuu, kun pystyy menemään milloin vaan minne vaan, niin varmasti tulee videoita kanssa lisää. Ja totta kai kutkuttava kysymys, eli paljon tää auto maksaa, sitä on kyselty aika paljon tuolla. Joka puolella, niin tää auto maksaa.